Kuolematon yö, kausi 1, jakso 19. Camilla huutaa. Sä et voi tehdä tätä mulle. Noel ei vastaa, vaan sitoo Camillan kiinni sänkyyn ja menee tämän päälle. Camilla huutaa, auts, ai, apuaa. Aki kävelee Noelin huoneen ohi ja kuulee Camillan huudon. Camilla, Aki huutaa ja käy kysymässä Jannelta vara-avainta. Aki menee huoneeseen ja vetää Noeli turpaan ja soittaa poliisit. Aki kysyy Camillalta. Mitä kulta tapahtui? Noin raiskas mut. Aki suutelee Camillaa ja vie hänet minottareen. Camilla ja Aki juovat lasin viiniä ja päätyvät makkariin. Camilla menee tekemään paperitöitä Amandaan takahuoneeseen ja näkee, kun Linda ja Miki vievät Noelin pois. Poliisilaitoksella Linda kysyy Noelilta, mitä siellä Amandan huoneessa tapahtui. Noel ei vastaa. Olisi korkea aika sanoa totuus, niin kaikki päästäisi helpommalla. Linda sanoo, no okei, mä olin kateellinen Akille, kun hän ja Camilla ovat naimisissa ja ajattelin kidnavata Camillan. Siinä sulle vastaus. Linda sanoo, minkä takia Camillan käsivarret olivat mustelmilla ja minkä ihmeen takia Aki näkee sut Camillan päällä. Noel ei vastaa. Eiköhän tää riitä tältä päivältä. Miki jatkaa. Miki vie Noelin putkaan ja sanoo hänelle, pysy siitä naisesta kaukana. Tai voit saada vielä pidemmänkin tuomion. Noel menee makaamaan putkan sängylle ja miettii Camillaa Amandassa. Onneksi se hullu vietiin pois. Camilla sanoo, mä en anna kenenkään satuttaa sua. Aki sanoo ja suutelee Camillaa. Jatkuu huomenna ja sori epäaktiivisuus. Tää meni eilen vähän eri tavalla. Salatut lämmät vaan ja 14 muuta tykkäävät Norinen vani. Viimeksi putosi Linda Erikäinen, tykkää huonon hamu pois. Camilla Nikkinen, Aki Nikkinen.